Kiitoksia ja tässä heti aluksi haluan kiittää mahdollisuudesta osallistua. Olen tosi tyytyväinen katselijaseni tuolla tätä osallistumissuosiota väkeä on hyvin liikkeellä. Nämä tämän päivän teemat tässä keskustelussa nostettiin. En aio mitään loogista. Ennen enempää loogista kuin muutakaan alustusta mitään. Nostan vain muutamia poliittisia haasteita esille ja myöskin sitten omia käsityksiä siihen, mitä sitten tehdä vasemmistovoimien kokoamiseksi ja kansalaistoiminnan kansanliikkeen varmistamiseksi. Ensimmäisenä isona haasteena pidän tietysti tällä ajalla ominaista oikeistopopulismin nousua, perussuomalaisten vahvistumista. Se ei tietenkään ole tapahtunut niinkään itse tämän mainitun poliittisen puolueen ansiosta, vaan ennen kaikkea se myötätuuli on tullut tietenkin valtamediasta. Se on populistinen liike, johon elin ja raha on merkittävästi vaikuttanut. Totta kai, mistä pohjasta tämä kumpuaa, siitä vasemmisto on tietysti, siihen vasemmisto on myös merkittävästi syyllinen. Ja näen, että tuo liikkeen ja tuon puolueen kannatuksen kasvu on palkka vasemmiston virheistä. Aina siitä saakka, kun Suomessa tapahtui politiikassa uusi liberalistinen käänne. Ja juuri silloinhan vasemmisto osallistui kahteen oikeistolaiseen, hyvin oikeistolaista politiikkaa, leikkauspolitiikkaa, tai tämmöiseen hallitukseen. Ja tuolta kumpuaa tietysti pettymys vasemmistoon, vasemmistovoimiin Suomessa. Ja myöskin tuolta alkavasta äänestyksestä on vahvistunut myöskin AY-liikkeessä elitistinen politiikka ja voi sanoa, kun on sellainen AY-rakkio. Tämän perussuomalaisten nousun osalta niin minusta haluan vain nostaa yhden näkökulman. Se on tietenkin valtaeliitin tukema, se palvelee tietenkin tällaisena poliittisena kukkaputkena oikeistoa. Ja vaara on tietysti se, että sitä tullaan käyttämään tällä vaalikaudella ja varsinkin seuraavalla Suomen kansassa melko syvässä olevan NATO-vastaisuuden murtamiseen. Perussuomalaisethan ovat hyvin oikeistolainen puolueita, jos katsotaan Suomen turvallisuuspolitiikkaa ja ulkopolitiikkaa, niin voi hyvin sen perustelut laskea äärioikeistolaisiksi puolueiksi. Erityisesti siellä on voimakas Venäjä-vastaisuus ja sitä kautta tietysti ymmärtämättä myös Suomen asemaan ja Suomen turvallisuuspolitiikkaan ja niihin todellisiin perustoihin, mille nojaa suomalainen Suomen vielä jäljellä oleva itsenäisyys. Toinen iso kysymys tietysti, josta täällä on keskusteltu toisaalla, on tietenkin Euroopan unionin kehitys ja euroalueen kehitys. Tässähän vasemmistossa on, ja myös vasemmistoliitossa, ihan viime päivien perusteella, niin sangen huonoa politiikkaa ja linjattomuutta. Ja kun katson esimerkiksi tätä eduskunnan käsitellessä tätä EU-perustuslain 136 artiklan kiertotien rakentamista, niin siinähän vasemmistoliitto on muuttanut täysin kantansa sekä tähän Euroopan vakausmekanismiin että siihen sitä valmisteleviin lainsäädäntöhankkeisiin. Vasemmistoliiton eduskuntaryhmähän on vastustanut niin keväällä kuin nyt sitten vielä toukokuussakin tämän vakausmekanismin luomista, mutta nyt se takki on tässä asiassa käynyt ja sehän kääntyy nimenomaan
hallitusneuvottelujen ja hallitusohjelman hyväksymisen yhteydessä. Tämä on todella vakava merkki siitä, että puolueen tulijoilla tämän siis Euroopan politiikassa ja hyväksymässä oman puolueohjelmansa periaateohjelman ja poliittisen tavoitteohjelman vastaisia kantoja ja suvaltumassa sosiaalidemokraattien linjaa siinä, että ollaan valmiita tukemaan liittovaltiokehitystä ja tervataan se tietenkin yhteisöllisyyden lisäämiseen ja yhteisen koordinaation tiivistämisen tarpeeseen, mutta yhtä kaikki kysymys on koko tämän kehityssuunnan hyväksymisestä ja tässä suhteessa se on tosi suuri vaara ja haaste kaikille vasemmistovoimille Suomessa. No, haluan kolmanneksi nostaa sittenkin kysymyksen Natosta. Ja tässäkin meillä on, voi sanoa, tällaista lapsenuskoa tai naivuutta. Silloin kun on juhlittu hallitusohjelman kirjauksia siitä, että siellä estetään hallitusohjelman kautta tämän vaalikauden ajan NATO-hakemuksen, NATO-jäsenyyden hakemisen valmistelu, niin kuin sinne on kirjattu. Mutta puolustusvaliokunnasta voin kertoa kyllä terveiset siitä, että yhteistyö on tiivistymässä ja pikemminkin lähtökohtana on koko ajan se, että mennään eteenpäin tästä rauhankumppanuusyhteistyöstä. Se vaan täytyy tässä nyt tämän NATO-yhteistyön, pitkään jatkuneen NATO-yhteistyön laajuudesta kertoa, että viime vuonna Suomi osallistui noin 50 kansainväliseen harjoitukseen. Ne tietenkään eivät ole suuria sotaharjoituksia kaikki, mutta myös suuria ja sitten hyvin monenlaisia johtamisjärjestelmiin, informaatioteknologiaan ja monen muun kysymykseen liittyen. Suomi on mukana hyvin laajasti NATO-yhteistyössä jo nyt. Meidän yhteistyöohjelma, joka on nyt ulottu 2010-2016, sisältää 66 hyvin konkreettista tavoitetta NATO-yhteistyön tiivistymisestä. Vauhti tulee olemaan asiallisesti ilman julistuksia tällä vaalikaudella hyvin kova. Ja sen takia olisi aivan välttämätöntä, että vasemmistovoimat, jotka suhtautuvat, jotka vastustavat Suomen NATO-jäsenyyttä, organisoituisivat ja ennen kaikkea kykenimme edesauttamaan liikkeelle kansanliikkeen luomaan sitä ainakin vahvan pohjan. Ja tässä mielessä presidentin vaalit voisivat olla yksi hyvä lähtökohta. En niinkään suhtautu tuohon presidentin vaaliin mitään henkilöehdokas kiihkolla, vaan ennen kaikkea minua kiinnostaa se, että kykeneekö vasemmista voimat ja rauhan liike Suomessa luomaan NATO-vastaisen kansanliikkeen. Ja sanotaan, että tämä vaalikampanjointi sinänsä on mahdollisuus nostaa kysymyksiä esille ja tehdä töitä tulevaisuutta varten. Ja näen, että ensi vaalikausi tai ensi vaalien jälkeinen kausi tässä tulee olemaan itse asiassa Suomen NATO-jäsenyyden osalta hyvin ratkaileva. Ja jos perussuomalaiset edelleen kykenevät säilyttämään jonkinlaisenkin asemansa näissä mittasuhteissa kuin nyt, niin se on todella tulee olemaan poliittinen voima, jota käytetään hyväksi Suomen kansan NATO-vastaisuuden murentamiseksi. Kiitoksia. Puhuin liian pitkään, mutta puhun vastaisuudessa paljon lyhyemmin. Puhuin asiaa.